yhteisen suunnan luomista ja semmoisia toimia, jolla varmistetaan, että kaikki on tekemässä oikeita asioita sen yhteisen vision tai suunnitelman suunnan toteutumiseksi. Sitä kautta, että olen huomannut, että olen mielelläni semmoisissa rooleissa, jossa huolehditaan, että asiat menee eteenpäin. Ja se on joskus vaatinut johtajuutta ja sen johtamisen ottamista, jolloin se on oikeastaan lähtenyt vähän sen tilanteen ja niiden asioiden kautta. Että jos miettii, on nuorena 14-vuotiaana ensimmäisen kerran vetänyt tuollaista 10-vuotiaiden partioryhmää ja siellä oppinut sitä, että miten pidetään toisista huolta ja tehdään asioita yhdessä ja semmoisissa yhteisissä projekteissa silloin nuorempana partiossa tarttunut toimeen, niin se on ehkä tullut aika sellaisen niin kuin toiminnan kautta se johtajuus, jonka on sitten ehkä vasta myöhemmin tajunnut, että mistä siinä on oikeastaan kyse. Kaikki johtaminen tai johtajuus lähtee itsensä ja omien arvojen tuntemisesta, mutta siitä ei voi vielä vetää mitään johtopäätöksiä siihen, että miten sä toimit tai haluaisit toimia tai mitkä ne sun arvot on, vaan että sellaisen itsereflektion ja palautteen antamisen kautta voi ymmärtää, että miten mä suhtaudun toisiin tai miten muut suhtautuu muuhun ja ehkä sitä kautta sitten löytää semmoista yhteistä ymmärrystä siitä, että mitkä on ne parhaat tavat tehdä. Ja mä ajattelen, että sellaisena, jos on itse johtamistehtävässä ja pitää sitä porukkaa luotsata, niin kyllä semmoisen niin kuin tosi läheisen tai ainakin läheinen ehkä siinä mielessä semmoisen välittömän yhteyden luominen niin siihen omaan tiimiin on tosi tärkeää, että pystyy ymmärtämään ja aidosti keskustelemaan niistä kunkin motivaatiotekijöistä ja siitä, että miksi esimerkiksi minkälaista toimintatapaa tai mallia sitten muilta haluaa. Mutta että tavallaan semmoinen tietty nöyryys siinä, että ne omat, mikä itselle sopii, niin ei välttämättä sovi muille, niin sen tiedostaminen auttaa tosi paljon. Hyvän johtamisen niin kuin yksi kulmakivistä on se, että myös keskustellaan niistä, niin kuin, ei pelkästään niistä asioista, vaan kustakin ihmisestä ja ihmisten niin kuin prioriteeteista, arvoista. Ja sitä kautta tunnistetaan ja arvostetaan sitä ihmisten erilaisuutta ja moninaisuutta. Myös semmoiselle ehkä kokeneemmalle tekijälle nuorelle johtamistehtävien antaminen voi vaatii rohkeutta luopua jostain, mikä kenties on, tai joku ehkä oma tapa tehdä, tai se oma asema tai positio. Ja ehkä helpointa, jos puhutaan oikeasti nuorista ihmisistä, jotka vasta opettelee niin kuin löytämään ja tuntemaan itseään, niin siinä semmoinen tietynlainen palastelu ja sen kokemusten kautta ja kokemusten kautta oppiminen ja siinä rinnalla ikään kuin tukeminen on tosi tärkeää, että ehkä semmoinen, mitä varhaisemmassa vaiheessa se tämmöinen mentaliteetti siitä, että voi ikään kuin tarttua toimeen ja ottaa asioita kantaakseen jotain pieniä vastuutehtäviä, niin opettaa sellaista arjen johtamista, joka sitten valmentaa myös ehkä isompiin tehtäviin, että sanoisin, että mitä varhaisemmassa vaiheessa pienempiä asioita, niin sen parempi, eikä niin, että on joku mystinen johtajuus jossain, mihin on sitten jossain vaiheessa valmis ja sitten siihen ikään kuin hypätään mukaan, vaan että jatkuvasti opitaan ja testataan niitä taitoja. Johtamista opitaan tekemällä, kokeilemalla, saamalla palautetta. Se on ehkä paras tapa oppia ja siinä joutuu, ei nyt ehkä päivittäin, mutta aina aika ajoin sen tilanteen eteen, että joutuu siinä tavallaan kasvamaan ja tunnistamaan niitä asioita, että mitkä on niitä sellaisia itselle ehkä ominaisia tapoja toimia ja mitkä on sitten sellaisia, joissa voi joustaa sen toisen tavallaan toiveista ja siinä jatkuvasti kasvaa ja kehittyä. Että sen jälkeen, kun se niin kuin on ehkä sinut itsensä kanssa, niin sitten se pyytää aidosti palautetta ja kysyy toiselta, että hei, että miten itse voisi kehittyä, niin se on semmoinen ehkä paras neuvo, mitä itsellä on antaa. Kaikissa organisaatioissa on se yhtenäinen joku päämäärä tai syy olemassaololle, johon sitten, josta keskustellaan ja jota voidaan haastaa, mutta että se on semmoinen niin kuin jatkuva työkalu sille semmoisen yhteisen ymmärryksen löytämiselle. Ja se vähän tuo semmoista selkeyttä siihen niin jotenkin kompleksiseen maailmaan, missä eletään. Vapaaehtoisten johtamisessa saadut opit, mitä itse on saanut vuosien varrella tuolla järjestömaailmassa ja partion parissa erityisesti, niin on kyllä semmoisia, jotka
se työkalupakki on entistä tärkeämpi nyt niin kuin työelämässä, kun nyt viime aikoinakin on ollut tutkimuksia siitä, että mitä 40% työssä käyvistä pohtii alanvaihtoa tai tehtävänvaihtoa, joka tarkoittaa sitä, että organisaatioilla ja johtajilla on entistä tärkeämpää tunnistaa niitä aitoja motivaation syitä ja innostaa ihmisiä. Mikään palkka ei motivoi tai joku tehtävä, joka on annettu ylhäältä päin, niin ei ole tae siitä, että joku tekijä on sun tiimissä tulevaisuudessakin, vaan että entistä useampien pitäisi ainakin mun näkökulmasta opetella tai oppia myös sellaista yhteisen suunnan rakentamista, joka sitten sitoo sitä organisaatiota tai tiimiä isompaakin porukkaa yhteen. Ehkä sellaista sen johtajuuden tai johtamisen tietynlaista mystifiointia tai toisaalta glorifiointia, että olisi joku tietynlainen yksi tyyppi tai yhdenlainen tapa johtaa ja että se johtajuus olisi jotenkin ainoastaan vaan ihmisillä, jolla on siihen joku mandaatti tai titteli, joka sisältää vaikka termin johtaja, vaan me voidaan jokainen edistää niitä asioita ja näyttää semmoista arjen johtajuutta tai esimerkiksi jossain työyhteisössä tai tiimissä, jossa asioita, jotka nähdään tärkeiksi, niin pitäisi edistää, niin jokaisella on rooli myös siinä tilanteessa ottaa johtajuutta. Että toivoisin, että meillä organisaatioissa entistä useammat olisi siinä mielessä ikään kuin semmoisia vertaisjohdettuja, että kukin vuorollaan voi ikään kuin viedä sitä suuntaa, niin kuin tietyllä tavalla sitä porukkaa siihen yhteiseen suuntaan, eikä niin, että on joku yksi johtaja ja muut sitten vaan odottaa käskyjä, niin se on ehkä jo, pidän itse tosi vanhanaikaisena semmoista näkökulmaa. Teen asioita nopeasti tai toisaalta teen päätöksiä aika nopeasti, harkiten, mutta pidän tärkeänä, että asioissa mennään eteenpäin ja tarvittaessa sitten, jos huomataan, että joku asia ei toimi, niin sitten voidaan vaikka vaihtaa suuntaan. Niin sellaisissa ihmisissä, joille semmoinen vakaus, ennustettavuus ja tietynlainen ikään kuin pohdiskelevuus on niin kuin ominaisempaa, niin tiedän, että tällaisten ihmisten kanssa niin kuin mun pitää tavallaan tsempata tällä puolella tosi paljon ja toisaalta mä näen sen tosi arvokkaana ja niin kuin on heille, jos on ollut tällaisia tiimejä, niin joskus sanonutkin, että kiitos kun oot ja muistuta tästä, koska tämä on mulle se niin kuin puoli, jota en itse tavallaan semmoinen sokea piste tavallaan, mikä ei vaan niin kuin ole itselle luontaista, että sitten tiimi tavallaan täydentää niin kuin toistensa niitä puuttuvia palasia siinä niin kuin yhteisessä tekemisessä, niin se on esimerkiksi hyvin niin kuin semmoinen, mistä tiedostan ja ikuisesti varmaan sen kanssa sitä kehitän, mutta paras keino on löytää tiimiin sitten semmoisia ihmisiä toisaalta, jotka siitä sitten muistuttaa. Niin. Minkä takia mä oon aikanaan hakeutunut sellaisiin johtamistehtäviin on asioiden saaminen eteenpäin ja muutoksen tekeminen. Ja kyllä huomaa niissä omissa tehtävissä tai omissa projekteissa, mitä on vaikka johtanut tai organisaatioissa, niin on tapahtunut muutosta ja on ikään kuin luotu esimerkiksi avoimempaa ja sellaista enemmän yhdessä tekevää toimintakulttuuria tai sitten ihan faktisesti niitä tavoitteita tai niitä asioita, joita on sitten haluttu edistää, niin niitä on viety eteenpäin ja se on mulle aina se niin kuin tärkein se toiminnan tavallaan vaikutukset ja tulokset, niin sitä on saanut. Mä toivon, että se muuttuu siihen suuntaan, mitä aikaisemmin kuvailin, entistä enemmän ihmisistä ja sellaisesta vapaaehtoisesta halusta lähtevään suuntaan. Ja se tunnustettaisiin laajemminkin, että ikään kuin jotta sä voit johtaa, oli se organisaatio mikä tahansa, niin sun pitää toisaalta saavuttaa se luottamus, joka rakennetaan sitten niiden tekojen ja sellaisen yhteisen suunnan kautta, mutta ehkä ymmärtää se, että kukaan, tai ehkä niin, että parhaat ihmiset siinä sun porukassa on niitä, jotka omasta vapaaehtoisesta halustaan haluaa olla tekemässä sitä juttua sun kanssa, niin, ja sen ikään kuin hyödyntäminen sen yhteisen tekemisen ja päämäärän eteen, niin toivon, että nämä on tulevaisuuden semmoisia yleisiä johtamistaitoja, jotka kaikki yhteiskunnassa jakaa. Etsi ne itselle tärkeät asiat, joita haluaisit tässä maailmassa muuttaa tai joiden puolesta haluaisit toimia ja sitten hakeudu semmoisten ihmisten pariin, joiden kanssa niitä asioita voit viedä eteenpäin. Niin sitten
sä pääset ikään kuin harjoittelemaan ja toimimaan just niiden sulle tärkeiden asioiden eteen, niin siitä se polku lähtee liikkeelle.